Joo. Tässä sitä taas ollaan. Kävin tuossa vähän tiedustelemassa jo näitä paikkoja vähän ennen ja rammusin tuonne taaksemmaksi. Tässä on ollut kyllä jonkunnäköinen tosiaan ammusvarasto. Näyttäisi siltä aika heikolla hapella, mutta maan sisässä kuitenkin mahdollisten sirpalejen suojassa. Sitten kun lähdetään tänne vähän kauemmaksi rangomaan mettään siinä, saattaa kyllä käydä keposastikin tippuu tuonne perkele sisälle, jos ei niitä osaa varoa. Kuoppiahan täällä varmaan ollut mielenkiintoista motokuskillakin, kun on tehnyt näitä puita. Tämä on kyllä varsinaista murrokkoa ja tämä on kaiverettu reijille kuin tahkojuusto koko helvetin mäki. On siinä ollut pojilla aikaa ja tupakkia kerta kaikkiaan. Nämähän on umpeen kasvanut joka paikka. Sen verran mitä on pystynyt. On täällä ollut myöhemminkin jotakin toimintaa sitä aaltopellistä päätellä. Mutta joka paikka on täynnä mitä kummallisempia kaivantoja. Ja täällä näitä näkee. Tässäkin on ollut helvetin monen kaivanto. On siinä ollut sitten mukava yllätys, kun alettu kaivamaan, kun tommosia helvetillisiä kivenpultereita. Ihmettelen vaan, että kun kerran ollut pommia kylvää joka paikka, että minkä takia on itelästä räjäytetty tieltä pois, vaan kun tässä sitten ollut jo muuta tässä kenturassa niin paljon, että ei ole kärsinyt paljon alkaa räjäyttelemään. Nähtävästi. Enkä kyllä ihmettele, vaikka täällä maa pettäisi jalkojen alta jossakin paikassa näyttää siltä, ettei täällä ole vielä kaikki rojahtanut sisään nuo katetut korsut, mitä on ollut. Tuossakin näkyy osaksi katettu tuommoinen suoja. Eikä varmaan ole mitään myöhäistuotantoa. Kyllä se on varmaan jäänyt sota-aikaisin. Ja tuosta se on röksähtänyt sisälle ja tuossa se näkyy tosiaan tuo katettu osuus vielä. Mitä on röksähtämättä. Tai ainakin luulisin. Tänne kun mennään sitten vähän kauemmas. Täällä on samanlaisia paikkoja. Täällä ei tosiaan ole taisteltu. Tämä on vain semmoista majoitusaluetta ollut, mutta on siinä kyllä nähty vaivaa. Tuossa on rymähtänyt suuaukolta katto valahtanut sisälle ja siihen se on jäänyt. Ja tuonne kun mennään, on se tietenkin ollut koko ketun pesä, että siitä on useampikin aukko ollut, mutta tästä sen näkee, että tää on koko perkeleen mäki ollut kaivettuna ontoksi jossakin vaiheessa. Ja siinä on ihan betonista tehty piippukin ollut, että kyllä kai tässä on vähän kauemminkin asusteltu, mutta aika laaja potero kuitenkin. Tuonne kun katsotaan, niin tosiaan koko mäki tämä on ollut onttona. Nämähän on kasvanut nämä puut vuosien saatossa tähän jälkeen ja on tosiaan motomies on käynyt harvomassa aika hyvin näitä tässä. En ole tuolla kauempana vielä
vielä käynyt, mutta olettaisin, että sielläkin jo jotakin löytyy. Tuossa alempana oli kans näitä tahkojuustomaisuuksia kyllä odotettavissa aika paljonkin.